Sananvapaus on länsimaisen liberaalidemokratian keskeisin arvo ja elinehto. Sananvapauteen, siis länsimaiseen sananvapauteen, kuuluu olennaisesti oikeus sanoa jotain sellaista, mistä joku voi loukkaantua. Ei sellainen puhe, josta kukaan ei voi loukkaantua, ei se tarvi sananvapauden suojaa. Viranomaisia pitää voida kritisoida. Poliisia pitää voida kritisoida. Viranomaista pitää saada tehdä satiiria. Tämä on ongelmallista tällä hetkellä Suomessa. Meillä on tämä vihapuhepoliisi Keijo Kaarisade. Twitterissä hänet on nyt blokattu. Hän teki satiiria poliisista. Tämä on hyvin huolestuttavaa. Eikö täällä enää saa tehdä satiiriakaan? Eikö enää saa kritisoida? Onko seuraavaksi niin, että kun mä tykkään Reinikaisesta, niin olenko mä nyt rikollinen? Tämä nyt tämä vihapuhe intoilu on mennyt vähän liian pitkälle. Eikö nämä intoilijat, nämä jotka haluaa kaventaa muiden vapautta, sanoa asioita, jotka voi loukata jotakuta, eikö nämä intoilijat ymmärrä, että 5-10 vuoden kuluttua vallassa saattaa olla jonkun toinenlainen regiimi? Silloin sananvapauden pitää suojata heitä. Tämä on äärettömän tärkeä arvo länsimaisessa liberaalidemokratiassa. Mä olen huolestunut tästä asiasta. Nyt oikeasti järkeä tähän touhuun.